Eli tässä koulutuksessa on tärkeää tutustua tarinallisuuden mahdollisuuksiin opetuksessa. Miten se voi innostaa, inspiroida, haastaa, miten se kokoaa erilaisia kokonaisuuksia yhteen ja jäsentää uutta tietoa sellaiseen muotoon, että se on helpompi omaksua. Ja tämä antaa hienon paketin ryhmän ohjaamisesta niin kuin sellaisella luovalla otteella, jossa se oppimiskokonaisuus on tämmöinen draaman jännitteen mukainen, että siinä syntyy yllättäviä käänteitä, jotka niin kuin voi koukuttaa oppilasta ja kaikkia niin kuin todella paneutumaan siihen, mitä ollaan oppimassa. Ja tässä kaikessa me sitten rakennetaan tietysti niin kuin pientä vastavoimaa tai lisätukea, kun tämä digitaalisuus on niin vahva, ettei me unohdeta semmoista isoa kohtaamista, merkityksellistä kohtaamista ja myös semmoisen suullisen tradition tai keskenään vuorovaikutteisen oppimisen maailmaa. Että olipa kerran, katsotaan mihin tämä meidät vie.